Moikka ja tervetuloa Ihmemutsin uuteen videoon. Pitkästä aikaa Lidlissä käytiin ja mennään katsomaan, että mitä tuli ostettua viikon ruokaostoksia. Ja sit multa on ihan hirveästi kyselty myös sitä, että miten mä pidän ne ruuat täällä meidän kaapeissa, jääkaapissa ja kuiva-ainekaapeissa, niin pääsette myös katsomaan sellaisen videopätkän. Tervetuloa uuden videon pariin. Kaksi rasiaa kirsikkatomaatteja, eli kilo yhteensä. Sitten 3 paprikaa. Ja sitten on erilaisia salaatteja. Rustiinasalaatti. Ja patruunan salaatti. Ja sitten on minttua, 3 kurkkua, purjo, varsiselleri ja täällä on perunoita kilon verran ja sitten on saman verran porkkanoita. Järkyttävän kokoisia nuo porkkanat, joutuu pilkkoon aika pieneksi. Siis ne oli ihan järjettömän kokoisia. Omenoita, banaania ja viinirypäleitä. Sitten kalkkunan fileleike, cheddarjuusto ja mozzarellajuusto. Sitten naudan jauhelihaa ja yhteensä 2,5 kiloa kanaa. Cornflakes-muroja. Sitten 3 tää paketti marjakeksejä. 2 leipää. Spagettia. Sitten tää sekoitusjogurtteja. Mä yritin ostaa litran jogurtteja, mikä tulisi halvemmaksi, mutta meidän lapset ei syö niitä, että nyt sitten mennään takaisin tähän. Mieluummin mä ostan sellaista, mitä ne sitten oikeasti syö. Banaani, myslipatukoita 2 ja sitten maitosuplaa, myslipatukoita 1. Smarties mini-paketti. Suklaalevite. Hammastahna ja 2 pyykinpesuainetta. Mehukatti mehua. 2 appelsiinimehua, 1 omenamehu. 2 litraa kevytmaitoa ja 2 litraa kauramaitoa. Ja ruokakermaa 1. Ja sitten vielä vessapaperi. Ja yhteissumma oli vähän alle 90 euroa. Ja tällä pärjätään, kun kuiva-ainekaappi on taas aika täys. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling. Just loving this moment. Can we stay here forever?
could stop the time. Don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know? Ja täältä löytyy nyt sitten meidän juomat ja hedelmiä sekä raat kananmunat tuommoisissa telineissä. Sitten kommentoikaa, jos te olette jo kokeillut näitä hirrytyksiä. Itse en ole lähtenyt kokeilemaan, mutta Lara halusi kokeilla. Eli nämä on näitä jelly fruit
mitkä räjähtää suuhun. Sitten on muutamat soseet jäljellä, maitoja, mehuja. Sitten on mummon mehuu ja appelsiinia. Omenat. Ja tonne tulee sitten, jos tulee, niin appelsiinia, jos mä löydän nyt halvalla, etsitään vielä. Sitten toinen jääkaappi. Täällä on nyt pilkotut ja pesty hedelmät ja vihannekset. Tuolla on kurkkui, viinirypäleitä. Sitten on salaatteja ja paprikaa. Sitten on tomaattia, porkkanaa. Sitten on lihapuoli. Näistä tehdään tänään, nämä on -30% ollut, niin näistä tehdään tänään pastakarbonaara lapsille. Sitten on kalkkunafileleikkeet ja kanat ja lihat on tossa. Sitten on maitopuolta, raejuustoa, tuorejuustoa, erilaisia muita juustoja. Sitten on lastenne jogurtit, voi. Täällä on juureksia. Ja tuoreet porkkanat on tuolla, mitkä on just ostanut. Ja sitten ne vanhemmat on täällä. Ja sitten on kurkku ja salaattia ja selleri, niin ne on täällä. Ja täällä on keitettyä kananmunia, tomaattipyrettä, muita kastikkeita ja hilloja, kerma, erilaiset noi mehut, sitruuna ja lime, sitten on matcha. Ja nyt mä laitoin sen Nescafeen tänne, eli tämän pikakahvin. Kun mulle sanottiin siitä kommenteissa, niin mä nyt kokeilen, että onko vaikutusta maussa. Niin se on täällä. Ja sitten täältä kaapista löytyy meidän leipähylly, missä on myös ne eläinten ruuat. Sitten on herkkuhylly, makumaitopillei ja keksiisiä takana. Sitten on smarttiisit ja myslipatukat. Ja mä en itse asiassa laittanut tänne tänään mitään, mutta täällä on nyt sit tilaa. Tyhjä hylly melkein. Siellä on vaan sipulit. Et periaatteessa voisi herkkuhyllyn siirtää tänne tai jotain. Sitten siellä on meidän säilykkeitä, erilaisia jauhoja, leipäjauhoja. Ja sitten siellä on teekukkia ja kookosta ja itse tehtyä noita korppujauhoja. Ja sitten on yksi tyhjä rasia ja sitten on tuota englantilaista stuffingia ja sitten siellä on peruna. Muussi, mummon muussipusseja tuolla. Mutta tosiaan tyhjänäkin on osa, että varaa on täyttää. Toivottavasti tykkäsitte tällaisesta videosta. Kaos löytyy nyt tuolta. Mä siivoon ne kierrätykseen omille paikoilleen. Ja kiitos kun katsoit. Toivottavasti tykkäsit. Taas pieni eräinen twisti tässä ruokaostosten esittelyvideossa. Nähdään ensi viikolla uuden videon parissa. Moikka!